Rip. Rip. Onko sulla pulkit siitä? En ottanut. Talteen. Miten se lähes siitä? Mitä vittua toi Tuo Jeeppi lentää Glitch on? auto. Mitä vittua? Jaa, tää on cheateri. Mitä vittua? What? Näit Mä sä? en tiedä. Joo, auto meni tuolta taivaan. Sä hyppäs sit yksi jäpä ulos, et. Kevyt bugi. Vittu kun mä noin AR-kuudit ei Joo, mä katoin just Ei ton vittu. striimissä ton jeepi. Sieltä tulee auto, Sami. Joo. Ollaan sillä et se ei saa ajettua meille päältä. Ripuli! Älä tuu! Moro! Huomenta! Tää on mun striimistä tää jäbä. Mitä vittua? Ei vittu. Sulla on pari kertaa, älä vihaa. Ja Splinte, jos haluat, niin voit tulla koittaa snipeä meidän peliä.